Benjamin Saarenvalta ja Pyrnäpoika. Ratsastajana on Marja Tetri Rantanen. Kyllä, sitä kelpaa kyllä aplodita. Pörnäpoika on kirjattu 3. palkinnolla ja Vihitotti 1. palkinnolla. Ja tämä esitys tosiaan kantaa nimeä Totti ja poika vierailla vesillä. Ootteko te valmiita esiintymään? Huikatkaa vaikka kädellä. Kyllä vaan, musiikki soimaan. Älkää jääkö rannalle, te vierailla vesillä seilaavat kanssaihmiset. Lähtekää merelle upeiden oriiden, Vihitotin ja sen komean pojan Pörnäpojan mukana Jack Sparrown jännittävälle retkelle. Vihitotti esittää laivaa nimeltä Ruskea kulta. Pörnäpoika on Jack Sparrown alus, musta helmi. Merirasvoja viekottelevat merten syvyyksiin kovelat seireenit. Onneksi vankat laivamme, Totti ja poika, ovat luonteeltaan vakaita ja keskittyvät työhönsä, eivätkä anna seireenien laulun häiritä. Pysykää rohkeina, kehottavat kapteenit. Vihitotti on 90 varsan isänä tottunut koviinkin myrskyihin. Sillä on upeat, vahvat jalat, jotka se periyttää myös jälkeläisilleen. Herrasmies antaa naisen pitää kuvitelmansa, sanoo Jack Sparrow ja luotsaa mustan helmen eli Pörnäpojan kohti aallokkoa. Lauman johtaja Orina Pörnäpojalla on kokemusta lauman johtamisesta ja sen ryhmikäs, tiivis, pyöreä runko pysyy kasassa suuremmissakin aallokoissa. Tammat ihastuvat helposti komeisiin oreihin. Suurella itsevarmuudella puhuu Pörnäpoika, joka aloitti tammojen tapailun viime kesänä. Tänä kesänä odotetaan 5 jälkeläistä tuloksena rakkauden teoista. Nuoruuden lähteen vettä juomalla saa ikuisen elämän. Lisäksi tarvitaan merenneidon, seireenin kyynen ja juoma tulee nauttia hopeapikarista. Seireenin kyynen. Mulle rakas on merimies reipas. No sehän ei ole ongelma, toteaa Jack Sparrow ja luotsaa mustan helmen kohti seireenejä. Reippautta riittää, Vihitotti toteaa. On tullut kilpailtua kansallisella tasolla useampana kautena ja startattua vaativia luokkia. Pörnäpoika mustuu kateudesta. Olen vasta aloittanut kilpaurani, mutta kilpailut jo alue- ja kansallisella tasolla. Ehtin vielä. Näin seilaa Jack Sparrow nuoruuden lähteelle. Nuorentuminen ei seikkailussa onnistunut, mutta olipa jännittävä seikkailu. Seireenit virittävät vielä viimeisen laulunsa houkuttelemaan tammoja Totin ja pojan pauloihin. Yksi tykkää Totista ja toinen tykkää poikaa. Minä tykkään kummastakin oikein sydämestä. Poika on niin nurjapää ja makea kuin leipä. Isä vielä lempeä on niin kuin kevätheinä. Kun Totti mua joskus tapaa poikaa, minä mietin salaa kumpaakin mä raukkaan rakastan. Kun poika mua illoin tapaa, mietin, oisko Totti vapaa, kummankin mä heistä haluan. Jaa! Yksi tykkää Totista ja toinen tykkää poikaa. Minä tahdon kummankin, en muuten enää kestä. Poika on kuin hirmatuuli pellon pietareella. Isän kanssa tamman on niin turvallista olla. Kun Totti mua joskus tapaa poikaa, minä mietin salaa kumpaakin mä raukkaan rakastan. Kun poika mua illoin tapaa, mietin voisko Totti vapaa, kummankin mä heistä haluan. Ihaha, ihaha, ihaha. Yksi tykkää Totista ja toinen tykkää poikaa. Otan heistä kummankin, ei kukaan mua estä. 3 hengen mahtuvat, kun tehdään pihatosta. Heinämaalin luona ois sit 3 onnellista.
Ihaha, ihanaa. Vihitotin löydät Kylämäen oriasemalta. Pörnäpoika astuu kotonaan Orivedellä, mutta kesäkuun alkuun saakka sitä saa siirtona Sillanpään oriaseman kautta. No nyt oli loppuun saakka hiottu show. Meillä oli seireenit ja kaikki. Tätä en ole ennen nähnyt. Hevoset messuilla. Aivan mahtavaa. Kiitoksia Vihitotti ja Pörnäpoika. Tervetuloa areenalle. Tussarin Luonto ja Tanja Korhonen, Pimun Vilske ja Laura Jalasta.